Venus on tosi kuuluisa paitsi tällaisesta hurjasta kasvihuoneilmiöstään ja pätsimäisestä lämpötilastaan, niin myöskin siitä, että siellä on aivan valtavasti erilaisia tuliperäisiä muodostelmia pinnalla. Ja tutkijat on pohtineet jo pitkään, että olisikohan Venuksella edelleenkin aktiivista tuliperäistä toimintaa, ja sitten siitä on saatu erilaisia jänniä vihjeitä pitkin vuosia. Mutta viime vuonna 2023 Venuksen Maat Mons tulivuoren rinteestä otettuja vanhoja kuvia tutkittiin vähän uudelleen, ja niistä löytyi muutoksia kahden vain 8 kuukauden välein otetun kuvan välillä. Ja nyt vaikuttaakin siltä, että Venus on toden totta edelleen geologisesti aktiivinen planeetta, mikä on jännää. Mutta millainen planeetta nyt siis kaiken kaikkiaan Venus on tulivuorten vinkkelistä kuvattuna? Miten ne on vaikuttaneet Venuksen kehitykseen ja mitä Venuksen aktiivisesta tulivuoritoiminnasta nykyään tiedetään? Meille on tästä saapunut puhumaan Venuksen tulivuoritoimintaan erikoistunut planeettageologi Marko Aittola. Tervetuloa Marko ja ole hyvä. Joo, kiitoksia paljon Anne ja hyvästä introsta ja tuli hieman paineita, kun kuulit tämän koulutusta samanaikaisesti. Joo, kiitoksia kutsusta tulla puhumaan tästä Veenoksen tulivuoritoiminnasta ja tosiaan tuossa Anne jo sanoikin, että viime vuosina tämä on noussut jälleen tavallaan tämmöisen kuumaksi aiheeksi tämä Veenoksen geologia, Veenoksen tulivuoritoiminta. Ja nyt aion käydä lyhyesti läpi yleisesti Venuksen tulivuoritoimintaa, mutta myös näitä ihan uusimpia tavallaan merkkejä tästä nykyistä aktiivisuudesta. Ja pahoittelen, mulla on hieman flunssa ja puhun koko päivän, jos ääni loppuu, niin se johtuu siitä. Joo, eli tuossa lyhyesti sisältö tälle esitelmälle, eli aluksi ihan lyhyesti historiaa Venustutkimuksesta. Sitten keskityn tähän, kutsun tätä Venustutkimuksen kulta-ajaksi, tätä 90-luvun alkua tai koko 90-lukua. Ja oikeastaan nyt ensimmäiseksi kulta-ajaksi, koska Venustutkimus on saanut uutta pontta näiden uusien löytöjen vihdeiden kautta. Ja nyt näyttää siltä, että tuossa ensi vuosikymmenen lopussa tai ehkä ensi vuosikymmenen puolessa välissä, niin voi hyvinkin olla hyvin paljon uutta aineistoa Venuksen geologian ja vaikka tulivuoritoiminnan tutkimiseen. Ja tällä hetkellähän Venustutkijoita on Suomessa käytännössä hyvin vähän, Euroopassakin vain kourallinen. Mutta nyt, jos siellä on linjoilla tai tätä esitelmää kuuntelee nuoria henkilöitä, jotka suunnittelevat tutkijan uraa tai avaruustutkimusta, niin tämä Venus tulee varmasti olemaan tässä seuraavan 10 vuoden päästä hyvinkin kuuma peruna. Eli tutkimusaineistoa tulee valtavasti sekä Euroopasta että NASAlta ja myöskin Venäjällä edelleen on suunnitelmia Venus-tutkimuksen saralle. Ja itse olin siinä vaiheessa jo liian vanha, mutta toivottavasti pääsen nauttimaan niistä tuloksista edes kuulemalla niitä. Ja tosiaan tähän ensimmäisen Venus-tutkimuksen aaltoon, niin siihen perustuen niin käyn läpi vähän tuliperäisiä rakenteita, mitä Venuksessa on. Tuossa en käytä termiä tulivuori, koska Venus on niin valtavan monipuolinen niin tuliperäisten rakenteiden osalta. Ja sitten viimeisenä osana niin käydään hieman läpi näitä muutamia keissejä siitä, mitkä antaa vihjeitä siihen, että Venus voi olla edelleenkin vulkaanisesti aktiivinen, geologisesti aktiivinen planeetta. Joo, ihan lyhyesti historiasta. Tuossa on kirjoitettu noita Venusinen luotaimia, mutta toki tarkoittaa Venusinen luotaimia ihmisten ajatuksissa. Venus on ollut pitkään vastaavanlainen planeetta. Mutta jos mennään tuonne viime vuosisadan puolen väliin, niin Venuksessa tiedettiin hyvin vähän. Tiedettiin, että sitä peittää paksu pilvikerros. Arveltiin, että se on lämmin, sillä on lämmintä. Joskus 40-luvulla niin pohdit, että lämpötila Venuksessa voisi olla jotakin 60-100 asteen välillä. Ja tämä tietenkin herätti ajatuksia ihmisissä, tutkijoissa, että minkälainen voisi planeetan pinta olla siinä tapauksessa, että se on pilvikerroksen peittämä ja siellä on 60-70 astetta lämmintä. Totta kai
ihmisten ja tutkijoiden mieleen heräsi ajatus, että siellä olisi ollut esimerkiksi sademetsiä ja elämää, se olisi ollut potentiaalinen elämän ylläpitävä paikka. Mutta sitten mentiin vähän edemmäs 60-luvulla ja sanotaan, että silloin oikeastaan tämä Venus-tutkimus tässä muodossa, missä se nykyään käsitetään, niin alkoi. Eli siinä vaiheessa, kun Yhdysvallat teki paljon toimintoja kuun suhteen kuussa, niin Neuvostoliitto valitsi kohteekseen Venuksen. Ja Venusta tutkittiin useiden Venera-luotainten avulla ja kautta. Eli Venera-ohjelma oli Neuvostoliiton ohjelma, mikä käynnistyi tuossa 61 vuonna ja kesti vuoteen 85. Ja Venera-luotaimet tuottivat todella paljon aineistoa Venuksen pinnalta. Saatiin tutkakuva-aineistoa, joka oli vielä hyvin tavallaan karkeaa, eli sillä ei kovin tarkkaan pinnantutkimukseen päästy. Mutta Venera-luotaimet veivät planeetan pinnalle myös useita laskeutumisaluksia. Meillä saatiin jonkinlaista käsitystä, minkälaista olosuhteet tällä planeetan pinnalla on. Ja Venera-ohjelma sai paljon selville, vaikka siellä oli monella tapaa paljon vastoinkäymisiä ja huonoa tuuriakin, mutta sieltä saatiin todella paljon tietoa. Mutta sitten tullaan tähän, mitä sanon, Venus-tutkimuksen ja varsinkin Venuksen geologian tutkimuksen kulta-ajaksi, eli tullaan tähän Magellan luotaimen ja Magellan luotaimen aineistoon. Eli Magellan luotain kiersi Venusta 90-94 ja Magellan luotaihan oli hyvin tuottoisa luotain. Tuohon aikaan puhuttiin paljon siitä, miten kallista tämä avaruustutkimus on ja miten kalliita nämä luotaimet on. Magellan luotain on myöskin koottu suurelta osin muista luotaimista, ylijääneistä osista. Siinä oli osia, tai ylijäämäosia Voyager-luotainprojektista, oli Galileosta, oli jopa Mariner 9:stä, oli tiettyjä komponentteja, mutta siihen tuli sitten rakennettiin myös tärkeä tutka, joka kuvasi tätä Venuksen pintaa hyvinkin tarkasti. Ja Magellan kiersi planeettaa napojen yli kulkevalla radalla. Alun perin se rata oli hyvin elliptinen. Eli etäisyys planeetassa vaihteli noin 300 kilometristä 8500 kilometriin. Mutta aina kun luotain kävi lähellä planeettaa, se tutka nappasi, otti hyviä kuvia Venuksen pinnasta. Ja Magellan pystyy käytännössä kartoittamaan Venuksen pinnan hyvin suurelta osin. Vain pieniä prosentteja tuolta napa-alueelta jäi kartoittamatta. Ja tuolla 90-luvulla sanottiinkin, että tietyllä tapaa Venuksen pinta tunnettiin silloin paremmin kuin maapallon pinta. Ja nyt tuossa kuvassa näkyy tavallaan Venuksen globaali kartta. Siinä on pohjalla siinä on tutkakuva-aineistoa, eli nämä piirteet on tutkakuva-aineiston tuottamia piirteitä Venuksen pinnasta. Ja tämä väritys on topografia, eli tuossa sininen väri on, se tarkoittaa, että ollaan matalalla, ja kun mennään vihreästä ruskeaan, sitten ihan valkoisen, tullaan koko ajan korkeammalle Venuksen pinnan topografiassa. Ja tällä tavalla, kun tämä topografia on väritetty, niin tämähän näyttää hieman maapallolta jopa sillä tavalla, että tuo siniset alueet voisivat kuvitella, että ne on merialueita. Mutta se tietyllä tavalla pitääkin paikassa, koska siniset alueet tässä ovat todella matalammalla kuin muu pinta. Ja se, mitä tästä nyt on nähtävissä, niin Venuksessa on paljon tällaista tasankoaluetta, sinistä, hyvin tasasta aluetta, joka myöskin on tuliperäistä alkuperää. Eli nämä ovat laavatasankoja. Ja sitten kun mennään tänne ekvaattorin alueelle, niin täällä on hyvin suuria tällaisia halkeamavyöhykkeitä, mitkä ovat kohonneita, korkeita. Niissä on paljon tulivuoria, isoja kanjoneita, muitakin tuliperäisiä rakenteita. Eli nämä on hyvin tuliperäistä aluetta, nämä ekvaattorialueen vyöhykkeet. Täällä ja täällä niin sanottu BAT-alue tässä. Hyvin
vulkaanisesti aktiivinen ja myöskin nuori, niin kuin kohta todetaan. Eli nyt useat esimerkit, mitä myöhemmin näytetään, ne kohdentuu tälle alueelle, missä tämä kursori nyt on. Sitten Venuksesta tästä kartasta näkyy myöskin muita tällaisia korkeita alueita, tämmöisiä ruskeita ylhäkäalueita. Ne on niin kutsuttuja tessera-alueita, jotka ovat muuta pintaa korkeammalla, mutta myös muuta pintaa vanhempia. Eli voidaan tavallaan niin kuin ajatella, että maapallon tapauksessa ne ovat vähän niin kuin mantereita. Ja näillä ylhäkäalueilla, näillä ei käytännössä ole tätä tulivuoritoimintaa lainkaan. Ja mitä Magellanilla saatiin selville vielä Magellan-luotain aineiston perusteella, niin oli tosiaan se, että pinta on valtaosaltaan vulkaanisen aktiivisuuden peittämä. Eli on laavatasankoja, tuliperäisiä alueita. Ja pinnan ikää pystyttiin myöskin määrittelemään törmäyskraatereiden avulla. Ja vaikka Venuksessa on hyvin vähän törmäyskraatereita verrattuna niin kuin muihin vastaaviin planeettoihin, koska siellä on hyvin tiheä kaasukehä, niin siitä huolimatta törmäyskraattereita on poikkeuksellisen vähän. Eli tämä kertoo siitä, että Venuksen pinta on nuorta. Venuksen pinta on hyvin nuorta, eli arvioidaan, että pinnan ikään noin 500 miljoonaa plus miinus jotain vuotta vanha. Eli Venuksen pinta on verrattain nuorta. Todennäköisemmin nämä ylhäkäalueet, tessara-alueet, ovat vanhempaa pinnan aluetta. Eli nyt tuliperäisiä rakenteita tutkimalla me saadaan selvittää pinnan historiaa, kuten kohta nähdään. Mutta me saadaan selvittää Venuksen geologista historiaa vain tältä aika lyhyeltä ajalta. Eli Venuksen pinta on uusiutunut verrattain vastikään. Eli vain tämän viimeisemmän ajan geologinen historia pystytään jollain tavalla määrittämään näiden tuliperäisten rakenteiden avulla. Sitten mitä vielä saatiin selville Venuksesta, niin oli tällainen mielenkiintoinen asia, että Venuksessa ei ole laatatektoniikkaa. Eli toisin kuin maapallolla, niin Venuksen tektoniikka vulkaanisia rakenteita ei määrittele se, miten niin kuin maapallon laattojen liikkeet, eikä ne tuliperäiset rakenteet sijoitu mannerlaattojen mukaan tuolla planeetalla. Ja se, miten nyt Venuksen pinnallista ikää tässä määritellään, se tapahtuu, koska törmäyskraatereita on vähän, se täytyy tehdä stratigrafisella menetelmällä, eli määritellään erilaisten yleensä vulkaanisten kerrostumien päällekkäisyyksiä ja myöskin tektonisten rakenteiden ikäsuhdetta näihin vulkaanisiin yksiköihin. Mutta siinä lyhyesti Magellanista, ja nyt lähdetään vähän katsomaan näitä, mä hieman kapinoin tätä otsikkoa vastaan, me kyllä katsotaan tulivuoriakin, mutta katsotaan paljon muitakin tuliperäisiä rakenteita. Mutta jos lähdetään ihan siitä, että tämä Magellan aineisto osoitti, että meillä tuolla Venuksen pinnalla on hyvin monimuotoinen joukko erilaisia tuliperäisiä rakenteita. Tuossa on muutamia esimerkkikuvia. On tällaisia pyöreitä, konsentrisia rakenteita, jotka havaitsi jo Venera-luotain. Sitten on mitä erilaisempia pieniä vulkaanisia rakenteita, joiden kaikkein synty periaatetta edes ei tunneta. Mutta sitten on huomattavan paljon erilaisia laavavirtoja ja laavatasankoja. Ja tässä oikealla ylhäällä olevassa kuvassa näkyy palanen laavatasangosta, jota hallitsevat tällaiset harjanteet. Ne on harjanteita, poimuttuneita harjanteita. Ja tämä on semmoinen ikämarkkeri tuolla Venuksen pinnalla eräiden teorioiden mukaan. Eli oletetaan, että Venuksessa on ollut tämmöinen globaali tektoninen eventti, joka on synnyttänyt tällaiset harjanteet tälle laavatasangolle. Ja nämä edustavat tämmöistä niin kuin ikämarkkeria, johon muiden rakenteiden ikäistä voidaan verrata. Tähän on toisiakin teorioita olemassa, mutta tämä on ainakin monilta osin paikkansa pitävä. Ja sen verran voisin vielä sanoa näistä kuvissa, mitä tuossa jatkossakin näkyy, niin nämä on tosiaan tutkakuvia. Eli se, mikä tässä näissä kuvissa näkyy kirkkaana, niin on joko pinnan epätasaisuus, eli tämä
kohde, mihin tämä tutkat osuu, on hyvin epätasainen, tai sitten tämän seinämän kohden tätä luotainta, ja mistä tämä tutkalta tulee. Eli niin nämä konsentriset rakenteet tälle, nämä ovat tässä tapauksessa ovat erilaisia halkeamia. Eli ne heijastuvat ne halkeamien seinämistä, heijastuu tutkalla takaisin suoraan tänne lähettimeen, ja tämä näyttäytyy kirkkaana tämä alue. Kun taas tämmöiset mustat, tummat alueet, ne ovat hyvin tasaisia alueita. Eli tällä tavalla voi niin hyvin karkeasti ajatellen tutkakuvia katsoa ja arvioida. Ja tuossa vielä yksi kuva, ihan tuore kuva siitä, että kuinka paljon näitä tuliperäisiä rakenteita Venuksessa tosiasiassa on. Viimeisimpien tutkimuksen mukaan niitä saattaa olla jopa yli 80 000. Eli Venus on todella, todella vähintäänkin ollut vulkaanista aktiivinen planeetta. Mutta sitten näihin tulivuoriin. Käyn ihan tällaisia erilaisia tulivuorityyppejä tai oikeastaan tuliperäisiä rakennetyyppejä tässä läpi. Ensimmäisenä tällaiset suuret tulivuoret. Ja suuria tulivuoria Venuksessa on verrattain paljon. Niitä on ehkä vajaa 200. Hieman tulkinnallista, että mitkä pystytään identifioimaan tulivuoriksi ja suuriksi tulivuoriksi, mutta niitä on kuitenkin verrattain paljon. Ja suuriksi tulivuoriksi lasketaan sellaiset, joiden halkaisija on yli 100 kilometriä. Ja näihin tulivuoriin liittyy usein hyvin massiivisia laavavirtoja. Nämä laavavirrat saattavat, tai nämä sanotaanko leveät laavavirrat saattavat ulottua jopa satojen yli 500 kilometrin päähän tästä, jopa lähes 1000 kilometrin päähän tästä tulivuoren keskuksesta tai purkausaukosta. Ja se, mikä on tyypillistä näille Venuksen tulivuorille, on myöskin se, että ne ovat, tai niiden rinteet ovat hyvin loivia. Eli sanotaan, että jos tulivuoren säde on vaikkapa 200-300 kilometriä, niin yleensä tämä slope on vain muutamia asteita. Eli nämä ovat hyvin loivapiirteisiä tulivuoria. Jos verrataan vaikkapa nyt tulivuorin Marsissa tai vaikkapa maapallolla. Ja tuossa tuo kuva, mikä nyt tuossa on ja mikä oli itse asiassa tuossa aloitustiallakin, niin tämä on kuva Maat Monsista ja tämä on hyvin paljon liioiteltu kuva tämän korkeuserojen suhteen. Mutta tuossa on sitten tyypillisiä kuvia erilaisista tulivuorista. Tuossa vasemmalla ylhäällä on hyvin tyypillinen kilpitulivuori, missä keskellä näkyy ehkä pieni purkausaukko, mutta sitten siitä lähtee todella massiivisia laavavirtoja ulospäin. Ja tuossa tämän mustan kaistalle leveys on noin 20 kilometriä, eli siitä pystyy päättelemään tämän tulivuoren koon. Eli nämä suuret tulivuoret ovat todella, todella massiivisia. Ja sitten näitä purkausaukkoja on hyvin monenlaisia, ja näitä tulivuoria luokitellaankin näiden purkausaukkojen perusteella. Että, monissa tulivuorissa on keskellä enemmän tektonista rakennetta. Se voi olla tulivuoritoiminnan alkuvaiheesta, tai sitten se voi olla merkkejä tulivuoren monivaiheisesta kehityksestä. On tällaisia pitkulaisia venttejä, mutta sitten on myöskin tämmöisiä pyöreitä rakenteita, ja näihin mennään myöhemmin. Tässä puhutaan jo monissa tapauksissa kokonaan toisen tyyppistä rakenteesta, eli koronasta, ja siinäkin on tietyissä tapauksissa on vähän häilyväinen ero, että puhutaanko koronasta vai tulivuoresta. Ja käytännössä kaikki nämä tulivuoret, nämä ovat nuorempia kuin ympäristössä. Että nämä ovat hyvin nuoria rakenteita, ja ne tyypillisesti sijoittuu aina näille ylänköalueille tai näille
halkeamavyöhykealueelle, mitkä olivat muuta pintaa korkeammalla, mitä oli siinä tuossa alussa tuossa kuvassa. Tai muutoin vulkaanisesti kohonneille alueille, missä on useita tulivuoria. Ja kun puhuin tästä matalammalla olevista laavakentistä, niin näiden tulivuorten laavavirrat käytännössä aina peittää näitä tasankoalueiden laavakenttiä. Sitten on pienempiä tulivuoria, joiden koko on se alle se 100 kilometriä. Ja en tiedä, mikä näillä olisi hyvä suomenkielinen termi. Tämä on intermediate volcanoes, on periaatteessa tämä termi, mitä käytetään näitä, mutta näitäkin on paljon. Näitä on useita satoja. Ja näitä on hyvin erityyppisiä. Eli tuossa on neljä erityyppistä tulivuorta, jotka ovat suurin piirtein samaa koko luokkaa. Eli tuossa ensimmäisenä on tällainen tulivuori, missä näkyy purkausaukko täällä keskellä, mutta sitten ei ole tämmöisiä tyypillisiä säteittäisiä laavavirtauksia. Eli tämä on hyvin erityyppinen kuin tämä tyypillinen kilpitulivuori. Sitten toinen tämmöinen vähän pienempi tulivuorityyppi on tämmöinen tulivuori, jossa on taas nämä laavavirrat tällaisia säteittäisiä. Eli tämä muistuttaa periaatteessa näitä suuria tulivuoria, mutta on vain pienempi kokoinen. Sitten yksi esimerkki näistä keskikokoisista tulivuorista on tämmöiset niin sanotut pannukakkutulivuoret. Ja näissä nämä tulivuorten reunat ovat teräväpiirteisiä, eli nämä on selkeä kohoma tällä tulivuoren reunalla. Ja sitten on viimeisenä esimerkkinä, mikä minulla tässä on tämmöinen, kutsutaan tikseiksi, eli ihan perustuu tähän ulkomuotoon. Ja nämä on vähän niin kuin modifoituja tai muokkaatuneita doomeja, ja näiden syntyteoria ei ole täysin selvillä, että ei ole varma, että esimerkiksi mistä nämä säteittäiset rakenteet tulee, että onko nämä vanhoja kohomisen aikana syntyneitä juonia vai onko nämä muuten tämän tulivuoren muokkautumisen aikana syntyneitä säteittäisiä rakenteita. Ja näissä on ajateltu myös, että tämä purkautuva materiaali on viskoosimpaa kuin tällaisessa perinteisemmissä tulivuorissa, mikä viittaa siihen, että kaikki ei välttämättä ole ihan tällaista oletettua basaltista vulkanismia, niin kuin Venuksella Venera-aineiston perusteella tyypillisesti on. Sitten mennään vielä pienempiin tulivuoriin. Näistä nyt ei ehkä sen enempää kannata puhua. Näitä rajoittaa Venuksen tutka-aineiston resoluutio. Eli tämä tutka-aineisto, mitä tässä nyt näytän teille, niin se on sanotaanko keskimäärin pikseli on noin 225 metriä. Tarkempaakin aineistoa on saatavilla, mutta aineiston resoluutio alkaa rajoittamaan jo rakenteita, joiden koko on alle 20 kilometriä. Mutta tässä on mielenkiintoisia rakenteita. Esimerkiksi tällainen, mikä tämän nimi voisi suomeksi olla. Tämä on tämmöinen niin kuin mesatyyppinen tulivuori. Ja tämä muistuttaa hyvin paljon tuolla meren pohjassa olevia tulivuoria sekä morfologialta että topografialta. Tämä on hyvin samantyyppinen kuin maapallon merenpohjien tulivuoret. Sitten vielä merkittävä Venuksen ehkä pinnan muokkautumisen kannalta, tai sen roolia ei vielä tarkalleen tiedetä, on tällaiset pienet kilpitulivuorekentät. Nyt en tiedä, että näkyykö tästä kuvasta tarkasti, mutta täällä on tämmöisiä pieniä pisteitä tässä kuvassa. Nämä ovat pieniä kilpitulivuoria. Ja tämmöisiä kilpitulivuorikenttiä on todella paljon Venuksessa, ja näiden roolia tässä vulkaanisessa aktiivisuudessa on hyvin vaikea arvioida ihan perustuen tähän aineiston resoluutioon, mikä meillä tällä hetkellä on saatavilla. Sitten muutama vielä tällainen erityispiirre Venuksen vulkaanisuudesta.
on nämä massiiviset laavavirtaukset, joita tuossa äsken mainitsinkin, tuossa vasemmassa kuvassa on laavavirtaus, ja nämä saattaa ulottua todellakin useiden satojen kilometrien päähän tästä purkaushaukosta, niin kuin tuossa isojen tulivuorten esimerkkikuvassa nähtiinkin. Ja näitä massiivisia laavavirtauksia, ne liittyy joko tulivuoriin tai sitten näihin suuriin halkeamavyöhykkeisiin, joista purkautuu myöskin laava. Sitten hyvin erikoinen, erilainen piirre muihin planeettoihin verrattuna Venuksen löytyy vielä laavakanavat. Eli tällaisia hyvin, hyvin pitkiä laavakanavia on useita Venuksessa. Nämä ovat todella mielenkiintoisia ja pisin näistä on jopa pidempi kuin Niili tällä maapallolla. Näiden syntykää ei ole täysin selvillä. Totta kai se riippuu, että mitä materiaalia on purkautunut ja millä tavalla tämä purkautunut materiaali on juuri sopivanlaista, että se pysyy tällaisessa alhaisen viskositeetin tilassa tuolla planeetan pinnalla. Ja useat näistä laavakanavista on myöskin hyvin vanhoja, eli ne ei näytä noudattavan millään tavalla nykyään valitsevaa topografiaa tai muita geologisia rakenteita, että ne on tyypillisesti monet hyvin vanhoja laavakanavia. Siinä oli tällaisia, ehkä ei nämäkään perinteisiä ollut, tulivuoria tai vulkaanisia rakenteita, mutta sitten mennään vielä vähän erikoisempiin tuliperäisiin rakenteisiin. Ja tässä kun esitelmäaihe on tulivuoret, niin nämä ei ehkä nimitykseltään enää ole tulivuoria, mutta nämä on kaikki tuliperäisiä rakenteita. Siinä mielessä näihin valtaosaan liittyy jopa massiivisia laavavirtoja näiden syntyyn elinkaareen. Eli puhutaan seuraavaksi tällaista vulkaanistektonista rakenteista, joita on koronat tässä vasemmalla kuussa, eli tämmöinen rengasmainen rakenne, sitten arachnoidit tässä keskellä ja sitten novat tai astrat, mitä nimeä halutaankaan käyttää, tämmöinen tähtimäinen rakenne täällä oikealla. Ja jos ensinnä ihan muutama sananen koronista, ja tässä vaiheessa on pakko sanoa, että siinä mielessä olen ollut aikani edellä, että minä olen jo 4. vuosisataa sitten ollut koronatutkija Suomessa. Että pystyn tuossa pari vuotta sitten aina toteamaan sen, että minä olen tutkinut koronaa jo 10 vuosia. Joo, eli korona on tosiaan ihan morfologinen termi, eli on tällainen pyöreä rakenne. Ruunumainen rakenne tähän liittyy usein myös tämmöisen niin radiaalisia säteitä. Eli koronan kehään liittyy usein puristusrakenteita, venytysrakenteita, on halkeamia, on harjanteita. Täällä on halkeamia, täällä on harjanteita, mutta hyvin usein koronaan liittyy myöskin laavavirtoja, eli hyvin massiivisia laavavirtoja. Eli korona todellakin on tällainen vulkaaninen rakenne, joka synnyttää pinnalle tällaisia tektonisia mielenkiintoisia, ihan niin kuin aurinkokunnan mittakaavassakin poikkeuksellisia rakenteita. Myöskin koronan sisäosissa voi olla tektoniikkaa, ja tektoniikka on usein tällaista säteittäisiä, useimmiten halkeamia lähtee tätä koronan keskeltä. Tuohon alaskuvaan, ihan tämän Magellan-luotaimen ensimmäisten aineistojen jälkeen, kun lähdettiin tutkimaan koronia, niin tehty tämmöinen kaavailu tai malli, teoria koronan synnystä, miten se syntyy. Eli alussa pintaa kohti nousee diapiri, kuumaa magmaa, joka nostaa pintaa, synnyttää ehkä tämä säteittäiset rakenteet. Tämän jälkeen niin tämä ei purkaudu kuitenkaan tästä pinnan läpi, vaan tämä elastinen litosfääri aiheuttaa sen, että tämä
magma lähtee liikkumaan pintaa pitkin sivulle päin ja muodostaa tämmöisen tasangon, platoon. Minkä tyyppisiä näitä pienempiä tulivuoria tuossa aiemmin olikin muutamia näytillä. Ja tämän jälkeen laavaa voi purkautua jonkun verran tästä reuna-alueelta pinnalle, mutta sitten tietyssä vaiheessa niin tämä magmasäiliö tavallaan tyhjenee ja tämä koronan rakenne sitten tuosta keskiosaltaan romahtaa. Eli tulee tällainen tässä alhaalla näkyvä topografia tälle koronalle, mikä itse asiassa on hyvin tyypillinen koronan topografinen rakenne tällä hetkelläkin, mitä nähdään tuolla Veenuksessa. Eli tämä malli voi hyvinkin suurelta osin pitää paikkansa. Sitten koronasta vielä sen verran tosiaan, että tulivuoret on hyvin paljon keskittyneet, nämä isot tulivuoret näille suurille halkeamavyöhykkeille, vulkaanisille kohomille. Koronat on huomattavan paljon tasaisemmin jakaantuneet ympäri Venusta, ympäri planeettaa. Toki siten, että ovat keskittyneet näille muutenkin vulkaanisille alueille, mutta ei niin selvästi. Ja koronan tämmöistä niin kuin evoluutiosta vielä sen verran voi todeta, että erilaisten mallien mukaan niin tämmöinen korona-evoluutio, mikä tässä nyt on mainittuna tai on piirrettynä, niin se kestää noin 100–300–400 miljoonaa vuotta. Eli tämä on verrattain pitkä prosessi, mutta kuten kohta nähdään, niin saattaa olla vielä selvästi monimutkaisempi, monimuotoisempi. Joo, sitten toisena rakenteena, tämä menee ehkä nyt hieman tässä tulivuorista kauas, mutta tämä liittyy tähän samoihin vulkaanistektonisiin rakenteisiin, ja myöskin näihin liittyy huomattava määrä vulkaanisuutta. Ei välttämättä kaikki ole pinnalle purkautuvaa vulkaanisuutta, mutta voi olla myöskin intrusiivista vulkaanisuutta. Eli puhutaan arachnoidista, ja myöskin tässäkin nimi on kuvaava, eli nämä näyttäytyy ensimmäisessä Venera-aineistossa hämähäkkimäisenä rakenteena. Ja tosiaan toisin kuin koronissa, niin nämä eivät ole sillä tavalla topografisesti kohoumia oksetaan missään vaiheessa, vaan ne ovat pääsääntöisesti painaumia. Näihin liittyy jonkun verran vulkaanisuutta, ei niin paljon kuin koroniin, mutta ennen kaikkea nämä sijaitsevat erilaisella alueella. Nämä arachnoidit sijaitsevat pääsääntöisesti tämmöisellä tasanko-alanko-alueella ja vieläpä tuolla pohjoisella pallonpuoliskolla, mutta ei niinkään tässä vulkaanisesti muuten aktiivisella alueella. Sitten kolmantena tällaisena vulkaanistektonisena rakenteena niin ottaisin esille LOVAT, eli tällaiset radiaaliset tähtimäiset rakenteet Venuksen pinnalla. Näistä jos luette joskus, niin saattaa tulla erilaisia termejä vastaan. Tietyllä tapaa virallinen termi on Astra. Stellate Fracture Center on myöskin yksi termi, mihin saattaa törmätä. Näissä tarkoitetaan aina tätä samaa rakennetta. Itse perinteisenä ihmisenä haluan pitäytyä tässä alkuperäisessä termissä, eli NOVA, mikä viittaa uuteen. Ja nämä novat ovat myöskin, kuten tulivuoret tyypillisesti, niin tällaisella vulkaanisesti aktiivisella alueella. Ja novat on tämmöisiä niin kuin tähtimäisiä rakenteita. Novia voidaan luokitella sen mukaan, että kuinka täydellinen tämä tähtimäinen rakenne on, mutta välttämättä se ei ole hyvä tapa luokitella novia. Mutta niiden kautta voidaan mennä oikeastaan sitten tähän kolmanteen, tai siitä sanoin jo neljänteen rakennetyyppi, eli koronanoviin. Ja tämä oikeastaan ajatus on lähtenyt siitä, että kun tuossa aiemmin kerroin, että koronat syntyy sillä tavalla, että ensinnä tulee diapiri kohti pintaa, se nostaa pintaa, muodostaa doomin, muodostaa tämmöisen säteittäisen rakenteen, mitä voidaan ajatella, että se on nova. Sen jälkeen diapiri nousee pintaa vasten, muodostaa tämmöisen platoomaisen kohoman, ja sitten lopulta
tämän magmasäiliön tyhjennettyä tai painuttua alas, niin keskiosaltaan romahtaa. Jolloin koronan keskelle jää tällainen tähtimäinen rakenne, joka on vanhempi kuin nämä kehärakenteet. Näitä on paljon. Mutta sitten on myös lukuisia esimerkkejä siitä, missä tämä tähtimäinen rakenne ei olekaan keskellä koronaa. Ja se on edelleen kohouma, ja se on selvästi nuorempi kuin tämä kehämäinen rakenne. Eli tämä tähtimäinen rakenne on syntynyt myöhemmin. Eli tämä on syntynyt tämän varsinaisen koronasyntymisen jälkeen. Ja siitä on esitetty teoria, että siinä tavallaan niin se on, tämä koronan alue on uudelleen vähän niin hotspot-tyyppisesti aktivoitunut, noussut uusi diabirikotipintaa, joka sitten tämän vanhojen, sanotaanko heikkousvyöhykkeiden vaikutuksesta kulkee tuon lähemmäs tätä koronan kehärakennetta ja nousee sitten siellä pintaan. Ja tällaisia rakenteita Venuksessa on paljon, mikä osoittaa taas sen, että tällainen yksittäinen koronarakenne, niin se ei ole tavallaan yksittäinen tapahtuma, kun se syntyy, vaan se voi aktivoitua uudelleen ja uudelleen. Tuossa on kuva tai havainnekuva tästä, miten tämä koronavarakenne syntyi. Ja tämä on pahoittelu, että on vähän jo huono havainnekuva, ja aikanaan kerrottiin, että tämä muistuttaa sitä, että tässä on hämähäkki tämmöisen ympyrän keskellä, joka tässä viimeisessä vaiheessa pakenee sieltä ympyrästä. Mutta omaksi puolustukseksi voin sanoa, että parikymmentä vuotta sitten kuvankäsittelyohjelmatkin oli huonompia kuin nykypäivänä. Mutta tosiaan tällaisia monenlaisia tuliperäisiä rakenteita Venuksen pinnalla on ja Venuksen pinnalta löytyy. Ja eli ei tavallaan niin pelkästään puhuta tulivuoresta, vaan hyvin monimuotoisesta tuliperäisten rakenteiden kirjosta, mukaan luettuna nämä valtavat laavatasangot tuolla planeetalla. Jos vielä puhutaan näistä erilaisista rakenteista, että jos oletetaan, että esimerkiksi niin koronilla ja arachnoidilla novilla, niin periaatteessa tämä syntyprosessi on sama, niin miksi ne sitten on erilaisia? Esimerkiksi novat eri alueilla, erilaisilla geologisilla alueilla on erilaisia. Tietenkin tähän vielä mitään syytä ei ole löydetty, mutta syytä voi hakea esimerkiksi alueellisesta geologiasta, litosfäärin paksuudesta, kuoren paksuudesta, kenties jopa magman materiaalista, mutta se näyttää tosiaankin siltä, että näiden vulkaanistektoneisten rakenteiden muoto, olemus vaihtelee sen mukaan, minkälaisella geologisella alueella ne sattuvat sijaitsemaan. Joo, mutta sitten tosiaan tuossa introssa kysyttiinkin, että mitä tulivuoret voi kertoa Venuksen historiasta ja Venuksen geologiasta. Niin nyt jos palataan tähän alussa katsottuun kuvaan, missä nyt on näkyy tämä Venuksen erilaiset korkeuspiirteet, eli topografia, ja myöskin nämä tutkakuvien ottamat kuvat ja sitä kautta erilaiset tektoniset rakenteet, niin nämä tuliperäisten rakenteiden avulla me pystytään, ja niistä tulee ne laavavirtojen avulla, me pystytään määrittämään eri alueiden väliset ikäsuhteet. Me pystytään määrittämään hyvin, hyvin jopa seikkaperäisesti, kuinka vanhoja pinnan alueita Venuksessa suhteellisesti on. Absoluuttisia ikiä on hyvin vaikea määrittää. Tosiaan, kun alussa kerron, niin kraateristatistiikka ei sitä saa ole, että törmäyskraatereita on yksinkertaisesti liian vähän planeetan pinnalla. Tosiaan johtuu siitä, että pinta on nuorta ja kaasukehä on paksu, eli sinne ei pääse ihan pienet kappaleet. Sitten mitä tosiaan pystytään tästä näkemään, niin siellä ei ole laatotektoniikkaa, mutta siellä on vulkaanisia alueita, jotka osoittavat tällaista hyvin monivaiheista vulkaanista aktiivisuutta. Eli tietyt alueet
meenoksessa ovat aktivoituneet yhä uudelleen ja uudelleen vulkaanisesti. Ja nyt sitten tavallaan niin iso kysymys tuossa 90-luvulla tämän aineiston perusteella olikin, että jos Venuksen pinta on nuorta, se on jostain syystä käytännössä kokonaan uusiutunut tuossa ehkä 500 miljoonaa vuotta sitten. Jos ajatellaan, että lämpö on vaikkapa samantyyppinen kuin maapallo, niin onko niin kysymys herrasta, onko Venuksella vieläkin aktiivista tulivuoretoimintaa ja onko mahdollista Venus aktivoitu jossain vaiheessa uudelleen vulkaanisesti? Voiko tapahtua uudelleen tämmöinen suuri pinnan uusiutuminen? Tällaisia tavallaan niin kysymyksiä jäi ilmaan roikkumaan tuossa silloin tämän Magellan aineiston jälkeen ja pohjalta. Sitten ajattelin tämän lyhyesti käyn vielä muutamia esimerkkejä, ei mitenkään yksityiskohtaisesti, mutta läpi kuitenkin näistä keisseistä, mitkä antaa hieman olettaa, että Venus on ollut vulkaanisesti aktiivinen verrattain vastikään. Venuksen tulivuoritoimintaahan on tavallaan, tai siitä on keskusteltu pitkä aikaa, muun muassa siitä syystä, että on kaasukaisessa havaittu rikkidioksidia, mikä voidaan olettaa, että se on esimerkiksi tulivuoren purkauksen vaikutusta syntynyt. No, nämä voi tietenkin olla myöskin kaasukehän vaihteluita, että se ei välttämättä ole vielä mikään osoitus tuosta tuliperäisestä toiminnasta, mutta on muutamia esimerkkejä, mitkä ei välttämättä vielä ole savuavia aseita, mutta indikoi siihen suuntaan, että Venus on ollut hyvin vastikään vulkaanisesti aktiivinen. Tuossa ensimmäisenä lyhyesti esimerkki Venus Express, eli Euroopan avaruusjärjestön Venus-luotaimen aineistosta, eli puhutaan Virtiksestä, eli näkyvän allomitusalueen ja infrapuna-allomitusalueen spektrometrin aineistosta. Eli tuossa 2010 tutkittiin erilaisia tällaisia, sanotaanko Hawaii-tyyppisiä hotspot-rakenteita Venuksessa ja huomattiin, että jostakin tämä infrapuna säteily oli huomattavasti voimakkaampaa kuin ympäristössä. Ja oletus oli se, että tämä johtui siitä, että ja nämä oli nimenomaan tulivuorten yhteydessä. Niin oletettiin, että syy oli se, että nämä tulivuoren purkaukset oli sen verran tuoreita, että tämä laava ei ollut ehtinyt rapautua riittävästi, vaan se erottui tässä infrapuna-aineistossa ympäristöstä. Eli oletettiin, että nämä laavavirrat, jotka indikoi tätä voimakkaampaa infrapuna-säteilyä, niin johtuivat nimenomaan siitä, että ne ovat verrattain nuoria. Ja tuossa on nyt kuvassa on Idun Mons-niminen tulivuori. Ja tuossa kuvassa niin topografia on jälleen kerran tästä Magellan aineistosta. Ja kuten kerroin tuossa alussa, niin tulivuoret on verrattain matalapiirteisiä, loivia, niin tässäkin tavallaan korkeutta on liioiteltu 30-kertaiseksi, että todellisuudessa tämä tulivuori ei ole noin korkea. Tuo ruskea väri tuolla taustalla niin, ja siellä olevat piirteet, se on tätä Magellanin tutka-aineistoa, eli siinä nämä kirkkaat alueet on joko epätasta pintaa tai jonkinlaisia rinteitä. Mutta sitten tämä väritetty alue tuossa, niin se on tämän pinnan kirkkausdata nimenomaan tästä infrapunaspektrometristä. Ja tässä kuvassa niin topografista aiheutuvat lämpötilan vaihtelut on poistettu. Eli tuossa tuo punainen ja oranssi on kaikkein lämpimintä aluetta, ja sitten vihreä purppura on kylmää tai kylmempää aluetta. Ja todellisuudessa tämän Idusmonsin korkeus on noin suurin piirtein, olikohan 2,5 kilometriä. Ja Idusmonsista sitten lähdettiin tämän jälkeen tekemään lisää selvityksiä ja tutkimuksia tutkimaan tätä
tämän rakenteen ja sen laavavirtojen ikä ja suhteellista ikää ja verrataan sitä tähän virtiksen aineistoon. Ja tässä on nyt vasemmalla on tutkakuva tästä tulivuoresta, Idusmunsista, ja oikealla on sitten geologinen kartta. Ja tämä on hyvin tyypillinen geologinen kartta, missä erilaiset geologiset yksiköt eritellään ja sitten niille määritellään ikäsuhteet, keskinäiset ikäsuhteet. Ja tässä tämä oranssi, tai mikä väritäänkö vaaleanpunainen, niin tämä edustaa tähän tulivuoreen liittyvää vanhaa vulkaanisuutta, vanhoja laavavirtoja. Ja nämä ovat jopa 500 kilometriä pitkiä nämä laavavirrat, jotka ulottuu tänne saakka. Sitten tämä violettialue, täällä on nuorempaa vulkaanisuutta. Ja tätä lähdettiin sitten tarkemmin vielä analysoimaan näitä nuoria laavavirtoja täällä Idusmossin rinteillä. Ja tässä on tarkempi tavallaan niin kuin, ei kovin tarkka geologinen kartta, mutta tarkka ikäkartta siitä, että täältä löytyy myöskin huomattavan paljon nuorempia laavavirtoja kuin nämä Idusmossin alkuperäiset laavavirrat. Ja nämä nuoret laavavirrat sattuvat juuri niille kohdille, missä nämä virtiksen aineiston infrapuna-aineistossa näkyvät kirkkaat alueet ovat. Eli tämä tavallaan niin kuin vahvistaa sitä, että nämä voisivat olla todellakin nuoria laavavirtoja. Ja ihan aluksi, kun tässä virtiksen aineistosta löydettiin nämä laavavirrat, tai siis nämä kirkkaat alueet, niin ja ajateltiin, että ne on nuoria laavavirtoja, niin mietittiin, että niiden ikä voisi olla ehkä 2,5 miljoonaa vuotta, tai selkeästi nuorempi, mutta maksimissaan 2,5 miljoonaa vuotta. Mutta nyt myöhempien tutkimusten jälkeen, kun on tehty erilaisia mallinnuksia verrattu maapalloon, verrattu tähän basaltiseen vulkanismiin ja sen rapautumiseen ja muuttumiseen, niin on arvioitu, että näiden ikä on ehkä muutamista kymmenistä, eikä 10 000 vuotta. Eli nämä voi olla todella, todella nuoria, ihan viimeaikaisia laavavirtoja. Eli tämä on hyvin mahdollista, että tässä on verrattain, no ainakin geologisessa mittakaavassa ihan tämän päivän vulkaanista aktiivisuutta kyse, mutta ehkä tämäkään ei vielä ole semmoinen ihan suora todis, että Vens on tällä hetkellä aktiivinen. Vulkaanista aktiivinen. Sitten toinen esimerkki tulee Ganiki-Kasman alueelta. Ja nyt on valitan tässä huono kuvaa nyt, mutta tässä kursori odottamalla alueella ollaan nyt. Eli tällä vulkaanisesti tektonisesti hyvin, hyvin aktiivisella alueella. Tämä viimeinenkin tapaus, mistä puhun, niin se on myös tältä alueelta. Eli puhutaan suurin piirtein tältä alueelta nyt. Eli Venuksessa oli tällainen VMC-kamera mukana, joka periaatteessa pystyy havainnoimaan lämpösäteilyä Venuksen pinnalta, eli yöpuolelta. Ja se pystyy ja se mittasi näitä tietyn väliä. Eli se pystyi katsomaan, että muuttuuko tämä alueen lämpösäteily eri aikoina. Ja sieltä löytyi muutamia mielenkiintoisia alueita. Tuossa on nyt, tämä on ehkä hieman sekaava kuva, mutta mä koitan selittää sitä. Eli tässä on näissä kolmessa kuvassa on merkitty 4 tämmöistä objektia. Ja nämä kaikki objektit olivat sellaisia, jotka näyttäytyivät tässä aineistossa niin kuin termisesti tavallaan kuumina alueina. Ja myöskin täällä geologisessa kartassa. Eli tämä vasemmalla ylhäällä oleva kuva, tämä on topografinen kartta jälleen kerran. Eli mitä keltaisempi, punaisempi on, niin sitä korkeammalla ollaan. Ja sitten kun mennään kohti sinistä, niin mennään
matalammalle alueelle. Ja tässä kursori osoittamalla alueella on tämä halkeama vyöhyke, johon liittyy paljon tulivuoritoimintaa, paljon laavavirtoja, erilaisia vulkaanisia rakenteita, on koronia, on novia, tämän halkeama-alueen ympärillä. Tämä on hyvin vulkaanisesti aktiivinen alue. Tässä näkyy tutkakuva samalta alueelta. Tässä näkyy tämmöinen halkeama vyöhyke, ja tässä on sen verran kaukaa tämä kuva, ja sen verran kun ollaan resoluutio, tästä ei pysty hyvin erottamaan näitä vulkaanisia rakenteita, mutta tänne menee massiivisia laavavirtoja joka puolelle tästä halkeaman vyöhykkeestä. Ja sitten tästä samasta alueesta on tehty myöskin geologinen kartta, ja tämä geologinen kartta on tehty ennen Mars Expressin aineistoja. Ja tässä geologisessa kartassa niin kaikkein nuorinta aluetta on tämä violetti-purppura-alue, eli tässä on jälleen kerran tämä vyöhyke, mistä nyt on kyse, niin se on myöskin geologisesti kartoitettuna kaikkein nuorin alue tällä planeetan pinnan osalla. Tuo on muuten parempi kuva siitä, että missä tämä Kanikki-Kasma on. Ja nyt puhutaan itse asiassa tästä kohteesta A jatkossa. Eli no niin kuin, jos puhutaan yleisestikin tämmöistä, niin kuin, tosiaan tämmöistä halkemavyöhykkeestä, niin nämä on kaikkein tosiaan otollisimpia alueita sille, jos etsitään edelleenkin aktiivista vulkaanista, koska näillä alueilla on nuoria tulivuoria, näillä alueilla on tämä halkemavyöhyke, joka itsessään on aktiivinen, ja jos tulivuoret toimintaa aktiivista hakee, niin tämä on juuri oikea alue etsiä sitä. Mutta sitten tuloksiin, eli tässä on kolme kuvaa, jotka osoittaa tämän kuva-aineiston kirkkautta, eli tämän lämpösäteilyn voimakkuutta. Ja tässä on tämä objekti A, mikä oli tällä aiemmissa kuvissa täällä näin. Ja tässä kuvassa näkyy, miten kahden päivän aikana sen lämpötila muuttuu todella merkittävästi. Ja sitten taas muutama kuukausi myöhemmin, niin ollaan taas, sanotaanko, viileässä tilanteessa. Eli tämä on tutkimuksen tehneiden henkilöiden mukaan niin hyvinkin selkeä todiste siitä, että tässä on ollut jonkunlainen jonkun tulivuoren tai jonkun tuliperäisen rakenteen purkaus, laavapurkaus joka tapauksessa, joka on synnyttänyt tämän anomalian tähän. Ja tuossa itse tästä materiaalista näkee sen, että tämä anomalia on verrattain lyhyt aika, eli siinä on, voidaan olettaa, että tämä lyhyt anomalian kestoaika johtuu tästä, että Venuksen tapauksessa tämä hyvin tiheä kaasukää aiheuttaa ehkä nopeamman viilenemisen malleenkin perusteella. Ja sitten vielä yksi asia, mikä osaltaan osoittaa, että tämä alue on erittäin nuorta aluetta. Mennään takaisin tuonne tutkakuvaan. Tämä jälleen ei ole ehkä se paras mallinen tutkakuva, mutta täällä näkyy törmäyskraateri Sitwell, jonka ympärillä on tämmöinen niin sanottu musta varapola-alue, eli tämmöinen hyvin, hyvin musta, tutkakuvassa musta alue, mikä tarkoittaa sitä, että se on hyvin tasainen alue, eli se on tämä törmäyskraaterin heitteleen synnyttämä ja tasoittama alue tässä kraaterin ympärillä. Ja tällaiset alueet tyypillisesti erodoutuu ja muokkautuu rapautumisen tai sitten heikon tuulitoiminnan vaikutuksesta noin 10 miljoonaa vuoden aikana. Eli tämmöinen tasainen alue häviää 10 miljoonaa vuoden aikana. Eli ne on myöskin tällaisia niin kuin aikamarkkereita tällä Venuksen pinnalla. Nyt tässä on edelleenkin tämä tumma parabola, eli tämä on nuori alue. Mutta tätä tummaa aluetta peittää sekä tästä halkeaman vyöhykkeestä tulevat pienet halkeamat, mutta myös sieltä tulevat laavavirrat. Eli jo tämä osoittaa, että tämän alueen vulkaaninen aktiivisuus on alle 10 miljoonaa vuotta vanhaa. Eli tämä osoittaa, että tämä on joka tapauksessa hyvin aktiivinen.
alue. Eli tässä on mahdollisesti esimerkki, että tämän vuosituhannen puolella niin Venus on ollut jossain määrin aktiivinen. Ei varma todiste vielä tämäkään, mutta antaa aihetta lisää tutkimuksiin. Sitten mennään siihen, mistä tuossa introssakin jo puhuttiin. Eli tähän viimeisimpään keissiin, mikä minusta on se vakuuttavin esimerkki näistä kaikista, että Venus on edelleen vulkaanisesti aktiivinen. Ja kun tämä tutkimus julkaistiin tuossa viime vuonna, niin hetken aikaa hakkasin päätä seinään, koska metodi, mitä tässä tutkimuksessa käytettiin, oli se, mikä oli itsellä aikanaan mielessä, mikä oli varmasti hyvin monella muullakin Venus-tutkijalla mielessä, että pitäisi verrata eri aikoina otettuja tutkakuvia ihan vaan etsiäksi, että löytyykö sieltä jotain eroja. Mutta aineisto on aivan valtava. Tätä vertailua ei voi periaatteessa automatisoida, joten työ olisi ollut aivan valtavan suuri ja välttämättä se ei olisi johtanut yhtään mihinkään. Niin se jäi sitten itselläkin tekemättä. Eli tässähän periaatteena oli hyvin, hyvin yksinkertaisesti tutkia Venuksen Magellan aineiston ottamia kuvia eri sykleiltä. Eli Magellan luotainhan otti kolmen eri syklin aikana kuvia, jolloin tavallaan se kuvaus tai tutkakuvia, jolloin kuvauskulma tuli eri suunnasta. Ensimmäisen syklin aikana kuvakulma tuli niin kuin vasemmalta päin, toisen aikana oikealta ja taas kolmannen aikana vasemmalta, mutta taas hieman eri kulmasta. Ja tämä ensimmäisen syklin aikana katettiin noin 84% planeetan pinnasta. Toisen syklin aikana noin 35 ja noin 15 sen kolmannen syklin aikana. Ja kaiken kaikkiaan niin noin 42% planeetan pinnasta on sellaista, mikä on kuvattu kahdesti. Näiden kuvien vertailu on tietyllä tavalla haastavaa, johtuu siitä, että tutkakuvien laatu ei aina ole täsmälleen samanlainen. Ja tosiaan se kuvauskulmat on eri suunnista, jolloin se haastaa sitä, millä tavalla niitä tulkitaan. Ja kovin pieniä muutoksia ei tästä syystä, eikä siitä syystä, että resoluutio ei kuitenkaan ole valtavan hyvä, niin ei pysty välttämättä huomaamaan. Mutta tässä tapauksessa niin kuitenkin niin lähdettiin, tai tutkijat lähti tutkimaan Maat Monsin pohjoista rinnettä. Itse asiassa ollaan lähestulkoon samalla alueella kuin äsken oltiin näillä alueilla, kun sitä edellistä esimerkkiä katsottiin. Eli tutkijat lähti tutkimaan tätä Maat Monsin pohjoisrinnettä. Ja siellä syklin 1 ja 2 kuvaa tosiaan, niin kuin Anne sanoi, niin on kuvattu 8 kuukauden välein. Ja tuossa oikeastaan nyt voi keskittyä näihin vasemmalla oleviin kahteen tutkakuvaan. Eli tässä ylemmässä tutkakuvassa on syklin 1 kuva, mikä on kuvattu vasemmalta päin. Eli tässä esimerkiksi tämä on painauma, niin tämä taaempi rinne näkyy kirkkaana, koska siitä tutkasetet heijastuvat kohti takaisin kohti lähetintä. Ja tässä taas tämä tummempi alue on tasaisempaa aluetta kuin tämä vaaleampi alue. Ja nyt rakenne, mitä tässä katsellaan, on täällä tämä on joku tuliperäisen rakenteen summittiventti. Ja tämän koko on tässä kuvassa niin 1,5 kertaa 1,8 kilometriä, eli reilu 2,4 kilometriä. Ja se, mikä tässä nähdään, niin nämä reunat, tämän sisäreunat tässä painaamassa on hyvin selkeä. Tässä on hyvin selkeät ja korkeat reunat tässä painaamassa. Sitten tässä alemmassa tutkakuvassa sama rakenne näyttäytyy hyvin, hyvin erilaisena. Eli
Tässä nyt tavallaan tämä tutka-aalto tulee täältä oikealta. Mutta siitä huolimatta tämä koko on hyvin yksiselitteinen. Eli tässä tämän painaman koko on noin 4 kilometriä. Mutta se, mikä tässä on myöskin mielenkiintoista ja erikoista, on se, että täällä vasemmalla tämä reuna-alue, se näyttäytyy hyvin heikosti tässä tutkakuvassa, mikä indikoi sitä, että tämä korkeus on matala. Se on ehkä jopa vain muutamia kymmeniä metriä. Eli tämä on huomattavan paljon matalampi tämä painauma tässä 8 kuukautta tämän ensimmäisen kuvan jälkeen otetussa kuvassa kuin täällä. Ja myöskin tämä painauman vasen tai läntinen reuna on hyvin tumma tässä tutkakuvassa, mikä taas antaa olettaa, että se on tasainen. Eli se on periaatteessa tämä vulkaaninen painama, mikä onkaan, niin se on madaltunut, mutta se on muuten kasvanut pinta-alaltaan isommaksi. Ja tässähän, no joo, sitten tässä tähän kuvaan on vielä piirretty tai kartoitettu tämmöinen laavavirta, mitä oletetaan, että se saattaa olla uusi virtaus. Mutta itse tässä artikkelissa ja tutkijat toteivat, että minä allekirjoitan tämän, että nyt tässä resoluutio ei riitä kyllä vahvistamaan tätä, että onko tässä kyseessä tuore laavavirta. Mutta yhtä kaikki, niin periaatteessa tämmöinen purkausaukon muokkautuminen saattaa syntyä. Esimerkiksi tässä on altapaine on hävinnyt ja tämä purkausaukko on romahtanut suuremmaksi. Se periaatteessa voisi selittää sen. Tai sitten sen on tullut tavallaan uutta materiaalia, joka on romahduttanut tai suurennut tämä aukko ja tuon uutta laavamateriaalia pinnalle. Periaatteessa tämä tutkakuvassa havaittava tasaisuus ja sitten tämä reunaman mataluus, se kyllä viittaisi enemmän siihen, että sinne on tullut lisää täytettä. Ja toki tämä ei sulle tätä toista vaihtoehtoa pois, mutta tämä on minun mielestä verrattain vakuuttava vihje siitä, että täällä on jotain vulkaanista aktiivisuutta tällä alueella ollut. Ja tämä näistä kolmesta esimerkistä, mitkä nyt tässä toin esille, niin tämä on niin kuin omasta mielestäni selkeästi vahvin esimerkki siitä, että jotain on tapahtunut. Mutta toisaalta tämä on myöskin yksi ja ainoa, mikä on löytynyt tästä aineistosta. Mutta toisaalta, ja se ei vielä tavallaan niin osoita, että Venus on hyvin vulkaanisesti aktiivinen. Mutta toisaalta on muistettava myös se, että luotaan ei kuitenkaan kiertänyt kovin kauaa planeettaa. Niin kuin näidenkin kuvien ottoväli oli vain 8 kuukautta. Että jos niin lyhyen ajan kulussa pystyy löytämään esimerkkejä vulkaanisesta toiminnasta tuolla aineistolla, mikä ei vielä ollut kovin, nyt en saa sanoa sitä, että se ei ollut laadukasta. Se oli aikansa laadukasta, mutta se ei ole riittävän laadukasta analysoimaan hyvin pieniä rakenteita. Niin minusta tämä antaa viitteitä olettaa, että tällaista vulkaanista aktiivisuutta paremmalle ja uudella aineistolla voi löytyä vielä paljon lisääkin. Ja varsinkin kun tulevaisuudessa päästään vertaamaan 90-luvun alun ja 2030-luvun kuvia aineistoa tältä planeetan pinnalta. Joo, joo, kiitoksia. Siinä oli itse kaikki, mitä tätä nyt olin valmistautunut puhumaan. Mahtavaa, kiitoksia. Me ollaan saatu muutamia kysymyksiä tuonne chattiin, mutta mä ajattelin törkeästi etuilla ja kysyä yhden kysymyksen, mikä mulle tuli mieleen. Mielestäni kuuntelin tarkasti, mutta silti tietysti voi olla, että pääsi repsahtamaan ohi tämä, mutta mun mielestä sä et käsitellyt tätä, ja tämä on tämmöinen kiusallinen, mutta niin mehukas miksi-kysymys. Miksi Venus on niin tai siis miksi siellä on niin paljon tuliperäisiä muodostelmia?
Tuo on hyvä kysymys. No joo, no ensinnäkin se, että siellä on tuliperäisiä rakenteita tällä hetkellä näkyvillä paljon, niin se, niin kuin tuossa nyt tässä, mistä ollaan puhuttu, niin se ei välttämättä kerro sitä, että Venus on hyvin tuliperäinen ollut samaan tapaan kuin maapallo tähän päivään saakka. Mutta Venuksella ei ole periaatteessa mitään muita prosesseja, mitkä peittää näitä tuliperäisiä rakenteita, mitä tässä maapallolla on. Eli siellä ei ole vettä, siellä ei ole kasvillisuutta. Eli se on ollut tuliperäisesti aktiivinen vähintäänkin viimeisen 500 miljoonan vuoden aikana. Mutta se, mitä sinne on syntynyt tuliperäisiä rakenteita, ne on jäänyt näkyviin. Ne ei tavallaan ole niin minkään kasvillisuuden tai merien peittämiä. Että jos ajatellaan niin maapallon merien pohjaa, siellä on sellaisia siimaantseja, mitä on veden arassa ja tulivuoren, niitä on ihan valtavan paljon siellä. Mutta tämä on ehkä odotaan yksi syy, minkä takia se on näin vulkaanisesti aktiivinen, mutta toki se liittyy myöskin planeetan kokoon ja lämpövuohon, että Venus on maapallon kokoinen planeetta, mutta jos verrataan niin maapallon, niin maapallon nämä tuliperäiset rakenteet, niin ne peittyy ja sitten ne on keskittynyt nimenomaan tähän plaatotektoniikan määrittämille alueille lukuuttamatta näitä hotspotteja. Venuksen pinta on käsittääkseni hyvin kuivaa, siis sillä lailla, että se on niin kuin, ei ole notkeasti virtaavaa massaa, vaan aika niin kuin sellaista jotenkin rapsakkaa. Niin vaikuttaako tämä asiaan miten paljon, että se jotenkin ajattelee, että se ei niin helpolla hengitä, vaan jotenkin, onko se jotenkin mahdollisesti patoutuu kuin painekattilaan ja sitten jotenkin. Joo, siis tämähän periaatteessa on mahdollista, että on ja tämä Venuksen litosfäärin paksuutta on pyritty arvioimaan monella tavalla, muun muassa koronien avulla. Koronat on tietyllä tavalla se elastisuuden kautta syntynyt, pyritty määrittämättä, kuinka paksu tämä Venuksen kuorekerros kautta litosfääri on eri aikojen aikana ollut. Ja itse asiassa onkin oletus, että nämä erilaiset tuliperäiset rakenteet on erilaisia osittain siitä syystä, että kuori on eri paksunen eri paikoissa. Ja sitten tietysti tämmöinen mielenkiintoinen vaikuttaa asia, että Venuksessa ei ole astenosfääriä, eli periaatteessa niin kuin, vaippakerroksen virtaukset kohdentuu suoraan kuorikerrokseen, että joo, monia vaikuttavia tekijöitä. Hyvä. Pinnan paine on myöskin niin näin laavavirtoihin ja lämpötila myöskin vaikuttava tekijä. Täällä on muutama kysymys Venus-luotaimista, mutta mä otan tämän ikään kuin loogisemmaksi jatkoksi kysymyksen, että kun Venuksella ei ole laattatektoniikkaa, niin miten aktiivisuus selittyy? Hotspoteillako vai? Joo, siis kyllä. Periaatteessa erilaisilla hotspoteilla on tämmöisiä, niin kuin, puhutaan mantle upwelling alueita, missä vaipasta nousee materiaalia kohti pintaa, jotka on synnyttänyt näitä korkeita ylänköaloita, missä on ollut halkeamavyöhykkeitä, on halkeamavyöhykkeisiin liittyviä tulivuoria, koronia, novia. Mutta sitten on tällaisia niin kuin, periaatteessa vähän niin kuin hotspot-alueita, niin kuin tuossa kerroin, että on koronia, jotka on aktivoitunut uudelleen ja uudelleen useampaan otteeseen. Se vaan aktivoituu samaan paikkaan, toisin kuin esimerkiksi Hawaii-maapallo, missä se paikka vaihtuu laattatektoniikan ja laattojen liikkeen vuoksi. Joo. Täällä on vähän kysymys tällaista, mä en tiedä, onko sulla tietoa, mutta että onko uusia luotainlentoja Venuksen suunnitteilla? On. On itse asiassa hyvinkin. On Euroopan avaruusjärjestöllä sekä NASAlla, molemmilla on luotainlento tuohon noin 30-31 vuoteen. Eli NASAlla on Veritas-luotain, joka kartoittaa pintaa huomattavan paljon tarkemmin kuin tämä nykyinen Magellan aineisto. Euroopalla on muistaakseni Envision-niminen luotain, joka myöskin kartoittaa samalla tavalla planeetan pintaa hyvin tarkasti. Sitten on enemmänkin kaasukehän tutkimukseen keskittyvä Da Vinci, NASAn luota. Ne on kaikki suurin piirtein samoihin aikoihin siinä 30-luvun alussa. Eli noin
mitäs, no ei kaukana, 6-7 vuotta. Mutta tässä voisi ehkä viitata myöskin siihen, että kuinka hidasta tämä tavallaan niin planeetatutkimus on, että olen lukenut Veritas-luotaimista, ja Veritas-luotaim on ollut tavallaan niin prosessissa jo yli 10 vuotta sitten, 12 vuotta sitten. Ja nyt se on tavallaan vahvistunut, ja se toivottavasti pääsee matkaan ensi vuosikymmenen alussa, ja toivottavasti pääsee perille, että tämä niin vuosikymmenen taistelu, niin se tuottaa oikeasti tulosta. Tämä ei ole sillä tavalla, ei ole kovin hätä sitten, että tutkimus täytyy olla kärsivällinen. Ja sitten on vielä yksi luotain, mikä on tietyllä tapaa mielenkiintoinen, mikä se toteutuu. Eli se oli alun perin venäläisten luotain Venera D. Siihen tuli sitten NASA mukaan, eli tämmöinen yhteishanke. Mutta nyt tunnetusta syystä, niin tämä yhteishanke ei ole enää yhteishanke, mutta ymmärtääkseni, mitä olen lukenut, niin Venäjä kuitenkin edistää vielä Venera D-hanketta. Ja se on siinä mielin mielenkiintoinen, että siinä suunnitellaan laskeutumisalusta. Ja siinä on erilaisia vaihtoehtoja mietitty laskeutumisalueelle. Aikanaan tuossa reilu 10 vuotta itsekin olin työryhmässä, joka näihin potentiaalisiin tuleviin Venus-lentoihin niin mietti laskeutumisalueita. Ja, nyt tietenkin nämä viimeisimmät esimerkit osoittavat, että tuo Atla-regio, eli Maat, Mons ja tämä halkema vyöhyke siinä on todella mielenkiintoinen tavallaan laskeutumiskohde. Toinen mielenkiintoinen alue, mihin minä tiedän, että hyvin iso osa Venus-yhteisöltä haluaisi luotaa meitä laskeutusaluksi, on Tessera-alueet, eli nämä ylänköalueet, mikä on todellinen mysteeri. Ja mitä ne on? Onko ne, että millä tavalla ne eroaa tästä tavallaan niin kuin tasangosta, mitkä on basalttista laavaa enimmäkseen? Miten nämä Tessera-alueet eroaa niistä? Mitä ne on? Sinne on myöskin muutamia potentiaalisia laskeutusalueita suunniteltu, mutta Tessera-alueella riskiksi muodostuu se, että nämä on hyvin topografisesti vaihtelevan, ne on hyvin epätasaisia alueita. Se on suuri riski lähettää laskeutusalus jonnekin, missä ei voi olla varma, että miten se selviää sitä laskeutumisesta. Aivan. Eli luotaimesta kysyt. Eli joo, on suunnitteilla. Niin kuin sanoin, niin tässä itse asiassa on tulossa tämä toinen kulta-aika Venus-tutkimuksella tässä ensi vuosikymmenen alkupuolelta lähtien jo, mikäli nämä toteutuu nämä luotain lennot. Ja mä vilkasin tuossa kesken tätä esitelmää, kun tämä kysymys tuli silleen, että no mitäs itse asiassa on tulevia Venus-missioita ehdotettu, ja tyypillistähän on, että niitä ehdotetaan valtavan paljon, ja sitten ainoastaan muutama ehkä toteutetaan, mutta että niitä on todella paljon kyllä esitetty erilaisia mahdollisia lentoja sinne. Mä rupesin miettimään sitä, tämä on vähän tämmöinen tyhmä, ehkä provosoiva, ei tarkoituksella, mutta silleen kysymys, että mä mietin sitä, että nyt jos sinne niin kuin laskeudutaan, ja mä mietin niitä muinaisia Venera-lentoja, joita tehtiin pääasiassa 70-luvulla, jos muistan oikein, niin nehän ei kauhean pitkään tyypistä, kun vihdoin saatiin joku Google sinne pinnalle, joka oikeasti toimikin siellä jonkun aikaa, ne ei ihan kauhean pitkään siellä tyypistä toimi, mutta pikkuhiljaa sitten kuitenkin toimi vähän pidempään ja sai lähetettyä sieltä kaiken näköisiä tuloksia, mutta että minkä tyyppisiä asioita nyt tämmöinen laskeutuja mahdollisesti tutkisi Venuksessa, että jos nimenomaan halutaan mennä aktiiviselle alueelle, niin minkä tyyppisiä asioita se voisi juuri siellä aktiivisella alueella tutkia? Että onko se nimenomaan se, että kun se laskeutuu kaasukehän läpi, niin jos sieltä jotain rikkiä pöhisee ulos, niin että se voisi niitä jotenkin haistella siinä matkalla alas? Kyllä joo, tämä totta kai. Ja sitten että on niin koostumus sieltä ja lämpötila tästä pinnasta. Siis periaatteessa niin hyvin paljon toistaa sitä, mitä nämä Venera-laskeutumisalukset teki. Venera-laskeutumisaluksethan oli verrattain samankaltaisella alueella kaikki. Ja nehän tavallaan niin variaatiota niillä, millä ei ollut niin paljon. Mutta kyllä se siis periaatteessa, ja myöskin totta kai haavehan olisi saada useampi laskeutusalus, että saada sitä vertailudataa, mutta totta kai se koostumus ja mitä tahansa pystyy mittaamaan pinnan huokoisuus, niin
ne antaa indikaatiota siihen, että mitä se materiaali on, kuinka kauan se on ollut altistuneena esimerkiksi siinä niissä olosuhteissa. Pystytään ehkä paremmin määrittämään sitä ikää. Mut tuohon vielä haluaisin sanoa tähän, mitä kerroit tuossa näistä luotaamista ja niistä suunnitelmista, että niitä on paljon. Tosiaan itsekin ollut aikanaan useammassa mukana, jotka ei ole sitten toteutunut, mutta usein se kaatuu myöskin siihen hintaan. Ja mä en muista sanoa, kun mä tuossa alussa, että Makelan luotaamien hintaa kritisoitti, että mennään tutkimaan jotakin Veenusta, missä ei ole mitään, että pannaan siihen satoja miljoonia dollareita, mutta silloin 90-luvun alussakin oli sotia käynnissä ja silloin laskettiin, että tämä koko luotain projektin hinta vastasi yhden maasotapäivän hintaa. Eli se, että mihin asiaa vertaa. Näinpä, joo. Tuohon liittyen mä vähän epäjärjestyksessä käyn näitä kysymyksiä, mutta täällä on tämmöinen kysymys, en tiedä osaatko vastata, mutta sitä, että onko nykytekniikka tuonut selkeää parannusta laskeutujien selviämiseen liittyen? Siis yleisellä tasolla on. Nyt täytyy sanoa, että tämän Veenuksen laskeutumisen suhteen, sen suhteen en osaa sanoa varmuutta, että onko siihen löytynyt. Sanotaanko, että ne olosuhteet on epäinhimilliset siellä, että tosiaan niin kuin sanottiin, että viimeisimmät Venera-laskeutumisalukset taisi perillä 2 tuntia pisimmillään elää siellä ensimmäinen jotain alle. sellaista, joo. Niin, kyllähän ne olosuhteet kuitenkin sellaista, että siellä ei kovin pitkäikäistä, mikä ikäisenä laskeutumisalukset missään nimessä ole. Eli samantyyppisen toimintaa kuin Marsissa, niin siihen ei pystytä tietenkään. Ja yksi syy, minkä takia laskeutumisaluksia ei sillä tavalla ole näissä luotain projekteissa myöskään mukaan. Aivan. Tässä ajattelin vain heittää tähän, jos joku kuulijoista ei nyt muista Venuksen olosuhteita, mutta siellä on siis pinnalla joku 470 astetta, niin kuin, että lyijy sulaisi siellä, ja sitten yli 90 ilmakehän painetta, eli vähän niin kuin verrattavissa johonkin valtameren pohjan paineolosuhteisiin. Mutta sitten täällä on tämmöinen kysymys vielä, että kiertääkö Venusta satelliitti tällä hetkellä tai luotain? Joo, se Venus Express on lopettanut toimintansa, että eipä se tällä hetkellä tarvita. Täytyy sanoa, että minä en nyt ole ihan varma, että on kyllä mitään, mutta tulevat. Kävin vaklaamassa, koska mullakin oli se, että onko siellä, ja mä Venus Express ajattelin, mutta siellä on japanilainen luotain, joka oli vaikeuksissa, mutta ne sai sen sinne sitten kiertoradalle sen, no niin, just mulla sanoo, että mä en saa käyttää enää nettiä, on liian myöhäistä. Akatsuki, japanilainen Akatsuki-luotain, niin se on pärjännyt siellä alkuvaikeuksien jälkeen erinomaisen hyvin siellä kiertoradalla, ja nyt tällä hetkellä on ylittänyt kaikki suunnitellut toiminta-ajat siellä, ja edelleen vaan puksuttaa menemään, ja näköjään tällä hetkellä ei ole mitään. Kyllä joo, ja tämä on tosiaan tuohon Venuksen ilmastoon kaasukehän liittyvää tutkimusta tekevällä, että joo, kyllä, totta. Se. En mäkään muistanut sitä, myönnän, mutta toisaalta en ole pönttöjen ystävä tunnetusti. Mulla tuli mieleen vielä yksi sellainen kysymys, joka ei, no se tavallaan, no en mene sanomaan, liittyykö tämä tuliperäisyyteen vai ei, mutta tässä on muutamaan kertaan kävi ilmi tässä esitelmässä, viittasi tähän, että Venuksen lähes koko pinta on näyttää uusiutuneen noin 500 miljoonaa vuotta sitten, mahdollisesti näitä Tessera-alueita lukuun ottamatta, niin mikä siinä on nykyään niin kuin käsitys, että kiinnostaa kovasti tämmöinen ajatus siitä, että koko lattia on laavaa niin sanoakseni, mitä siellä on tapahtunut ja miksi? Erittäin hyvä kysymys, mihin varmaan koitetaan löytää vastausta tulevina vuosina. Itse asiassa on pyritty vähän selvittämään, että mitä siellä, nyt tosiaan niin kuin kerrot, niin tämä Venuksen pinta on hyvin pitkälti tämmöisen laavakerroksen peittämään. Ja sen alle ei nähdä. Sieltä pilkistää näitä muutama Tessera-alue, ja me ollaan sitä pyritty eri keinoin selvittämään, muun muassa törmäyskraatereiden kautta. Törmäyskraaterit muun muassa niin muokkautuu alueella olevien tektonisten, vallitsevien tektonisten vyöhykkeiden, välttämättä ei näkyvien vyöhykkeiden, mutta tektonisten heikkousvyöhykkeiden mukaan. Eli törmäyskraateri saattaa reunamat romahtaa niin
periaatteessa niin kuin, sanotaan olla tietyssä kulmassa, joka heijastelee sitä, mitä siellä pinnan alla on. Eli tämmöisiä niin kuin epäsuoria menetelmiä on, millä pyritään löytämään keinoa päästä arvioimaan, mitä siellä pinnan alla on, mutta ja myöskin tota, no, ne on menetelmä, millä on pyritty määrittelemään tämä laavapatjan paksuutta siinä, mutta ei sinne oikein minun mielestä semmoista niin kuin hyvää luotettavaa dataa sieltä ole aineistoa. Hyvä. Kiitos paljon, Marko. Tämä oli erinomainen luento. Ensi viikolla on neutronitähtien sääilmiöt, johon jotain aivan erilaista. Mutta kiitoksia ensi viikkoon. Ja nähdään silloin. Kiitoksia.